Kiitos paljon. Onko sinulla peililaiset? Eikö sinulla? Joo, on peililaiset. Ei näy silmi olevan. Mitkä lasit noi ees on? No. Lipsitube. Loistavaa, loistavaa sunnuntaipäivää. Se on Anni Hautala, Jari Linnanmaa ja Tuukka Riitakoski. Ja tämä on Lipsitube! Voit äänestää soittamalla numeroa 0100. First good girl. Ja siis Tuukkahan kulkee tänään lempinimellä DJ Inform. Infame. Pidäkö se on ja liikki bum bum da. Mut tiiätsä, junnut ei välttämättä... Mäkään en tiedä. Ei se niin. Tiedä mikään. Niin. Mut sä olit joskus 90-luvulla tosi kova. Okei. Hei, jotta te pysytte kärryillä, miten tää homma etenee, niin siis jokaisessa jaksossa me testataan aina 3 pakastepizzaa, joista 1 menee jatkoon. Meillä on näitä osakilpailuja tainnut olla jo 4. Onko se ollut? Joo, ehkä. Kyllä, ja nyt etsitään sitten 5. finalistia. Sitten on vielä 1 alkukarsinnat ja finaalit. Ja tämän kaiken jälkeen, tämän kaiken sekoilun jälkeen selviää, kuka on kylmäaltaiden kuningas. Tämän päivän pizzat on oikeasti mun lempi, mä sanoisin jo niin kuin etukäteen. Mä tykkään tosta pizzasta, mä tykkään tästä pizzasta todennäköisesti. Ja sitten tääkin on ihan jeppinen, mut mä sanon nyt jo, että mä Älä valitse vielä, me ei tuomita etukäteen näitä. Ja, mutta mä sanon vaan tästä sen, että mä oon itse syönyt tämän joku viikko sitten, se oli hyvä. Niin mä pystyn jo povaamaan hänelle hyvää tulevaisuutta. Mustana hevosena tässä rallissa tänään mukana, Tonno. Nimittäin tonnikalapizza. Tonnikala jakaa mielipiteitä. Anni, mitä me... Mä tykkään. Mulla se menee tonne kaakkoon, sanotaan näin. Joo. Mutta miten jäskin, siis sä inhoat vai tonnikala? En mä oon mikään tonnikalaystävä. Ei oo mun ajatus siitä. Mä tiedän vielä, että nyt mulla on syönyt niin monta Dr. Oetkerin pizzaa. Dr. Oetkerit on hyvin niin kuin kaposia, niin se on aina liian vähän täytettä, liian vähän juustoa. Tää tulee olemaan kuiva kokemus. Hei. Vielä tonnikaalla. Joten mä voin etukäteen sanoa, että tää ei tule tämän päivän voittaja. Mut nyt sulla on mahdollisuus siitä oikeasta alakulmasta, niin hei, laita meidän kanava tilaukseen, että sulta ei mene yksikään jaksoihin. Se on just näin. Ja mitä me halutaan tietää, heitä sinne kommenttikenttään koko ajan ajatuksia, kun katsot tätä ohjelmaa. Esimerkiksi, tykkäät sä tonnikalapizzasta? Nyt me mennään ensimmäisen lätyn kimppuun. Boom! Ensimmäisenä lättynä tänään tonnikalapizza. Boo! Jee! Yeah! Mutta siis Dr. Oetkerin ristorante, tässä ei ole mitään muuta kuin tonnikalaa. Ja siis jengi varmaan diggaa, mä en diggaa. Mä dykkaan ajatuksesta yhtä paljon kuin kasvista tai vegepizzasta. Tukee jo tonnikalan ystävä. Tää ei tuu saamaan mitään riemunkiljahduksia kohta, kun tulee tähän pöytään. Mut hei, let's see! Protskuu vaan. Annetaan mahdollisuus silti. Annamme. Voi. Kiitos. Oi, toi näyttää hyvältä. Keittiö terveisiä, että voi vähän vähemmän näyttää uunia nimittäin. Toi siis, tää on palan. Tää näyttää musta hyvältä palan. Siis, tonnikalapizza haisee tonnikalapizzalle. Se on niin kuin se on kyllä näin. Se ei haise, se on fakta. Se on kyllä näin. Siis haiseeko se hyvälle sun? Ei haise hyvälle. Ei niin. Se haisee kalalle. Eihän pizzan pidä haista kalalle. On kuumaa. Tää on hyvää. Tää on tosi suolasta. En mä suolasesta tiedä, mutta tämähän on ihan hyvää. Niinpä. Jaks vaan. Mun käsitykseni tonnikalasta muuttuu just pizzassa. Oikos nyt? Kumaa. Pizza rapeus kohdalla. Mä en oikein saa tosta kiinni, mut ei se, niinku, ei se, huo, ei se pahaa missään nimessä. Mut ei se, se on vähän tommonen se on. Annan 7+. 7+ vai puoli? Puoli. Tää vaikuttaa meidän mun arvioon. 7+. 7+. Se on viimeinen. Lukitaan vastaus. 7+. 8. 7+. 7. Ei voi vaihtaa. Voi. Mä sanon 7. 7. Ihan vaan sen takia, että se oli tonnikala, mutta se oli yllättävää. Mä olin valmis antamaan 6, mutta mä annan 7. Mä vaihan 7 Miikka. Miksi? Ei se ollut niin hyvä sitten. Ei niin, ei ollutkaan. Ei ollut hyvä. Just näin. 7 Miikka. Mennään seuraavaan pizzaan.
arvotaan 7 numeroa ja 3 lisänumeroa. Lätty numero 2 on tänään, niin ikään kuin tuo äskenenkin, Dr. Oetkerin rustika four cheese. Ja mun täytyy myöntää, että tämä on muuten iso pizza, yli 0,5 kiloa. No, miksi se pitää olla just 555 grammaa? Miten ne katsoo sen, että se on raskas niin kuin määrä? No, en mä tiedä, mutta iso se on yhtä kaikkia. Mä oon syönyt tämmöisen pari viikkoa sitten. Syöt sä yksin? No ei, syön tästä ehkä 1/3 maksimissaan. Mutta on hyvä mun mielestä, oli hyvä. Mä en ole niin juustopizzan ystävä, mutta silloin kun me syötiin täällä se quattro formaggio, niin mä innostuin siitä ja luulin ostaneeni sen, mutta mä ostinkin tämän, mutta tää oli oikein hyvä minun mielestä, ainakin silloin. Kalorimäärä ei sinällään, että mua kiinnostaisi. 1300 kaloria on yhdessä pizzassa. Yhdessä hampurilaisateriassa on mun mielestä 2000 kaloria, okay. Joten tää on niinku kepeämpi versio ja siitä. Ja tää on iso, tää on tosi kyllä iso. Se on niinku melkein kalorit sit päivän ajat niinku täynnä. Joo. Mm. En löytänyt tästä taas, että missä on valmistettu, mutta... Aikuinen ihminen saisi syödä, joka haluaa laiduttaa, niin 2000 kaloria. Joten tämmöisen pizzan saisi periaatteessa syödä niin kuin kerran päivässä. Ja täällä samalla periaatteella, kun just puhuttiin tuosta aamulypsyssä, niin voi vetää myös 2 pottaa vinkkuun. Niin voi. Ja varmasti kiinnostaa, mitä juustoja tänne on laitettu. Ei olla mitenkään. Koudajuusto, mun henkilökohtainen suosikki. Emmentaljuusto, mozzarellajuusto ja edamjuusto. Okei, lättytesti. Okei, se näyttää hyvältä. All right! Mä löysin mun palan. Näyttää kyllä. Tää näyttää tota, niinku ravintolan pizza. Joo, just niin. Oi, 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 oi. Nyt on odotukset korkealla. Tulee pizzahat mieleen tästä. Niin muuten tulee. Niin tulee muuten. Nyt tulee reunoista vähän niinku pizzahatti mieleen. Oi, joo mä tykkään. Pullaa, missä on tomaattia juusto. Parasta siis. Pullaa. Tästä mun personal trainerin jauhopää kyllä, niin ei innostu kyllä tästä, että mä syötän tätä. Mutta mä otan vielä toisen haukun täältä reunasta. Tää on hyvää. Lapset tykkäis tästä ihan väkeä. Tää tomaattikastikin on hyvä. Tää on hyvä. Mä syön ihan rehellisesti koko tapaa. Mäkin syön. Toi. Jos sen olisi laittarilla, niin söisin näitä. Tää on hyvä. Oi. Tää on kyllä mä hyvä. Mä toisin. Mäkin otan sitä. Ette syö näitä. No. Mä sanon suoraan tälle näin. 9. 9 hei. Rustika 4 juusto. Tosi hyvä. Mä annan 9,5. 8,5. Melkein täydet. Mä annan 9,5. Wow. DJ ei, mä en keksi tehdä mitään niinku. Jos tehdään juustopizza, silloin se sulkee ulos kaikki muut teetteet. Jos saa vaan juustolla, mä en keksi, miten sä voit paremmin tehdä tästä juustolla. 9.5. Tää on hyvä. Kylmälle kollelle oikeesti 10 pistettä, sanoo Tuukka. Mä oon samaa mieltä. Ehdottomasti. Tiedätkö Anni muuten, missä säilytetään Coca-Colan reseptiä? Minä tiedän. No. Atlantassa, Holvissa, Coca-Colan päämajassa. Niin siellä, mietin se Peppert on aika hyvän idean keksimä. John Peppert. Joo, ja siellähän on semmoinen koodi, että kukaan yksittäinen ihminen ei sitä saa, siinä tarvii useamman tyypin avaamaan se, siis, koska kaikki tietää osan siitä koodista. Joten... Niin, mutta tietääks kukaan sitä koko reseptiä, mutta onko sekin se resepti joku. Sittenhän siinä kävi sillä tavalla, että joskus Coca-Colan työntekijät, joo, sihteeri 20 vuotta sitten. Joo, niin sai käsinsä se resepti ja ajattelin tehdä pikku tilin sillä. Otti Pepsiin yhteyttä ja sanoi, että 1,5 milkkua, niin saatte reseptin. Aika halvalla. Pepsi otti yhteyttä FBI:hin ja FBI palkkasi tämmöisen, mikä on naamioituneen. Miten sitä sanotaan? Undercover. Niin, no. Niin tota, että peitetehtävissä olevan niin kuin, mukaan Pepsin toimari, joka sitten savusti sen koko porukan. Niin. Mut ei olisi kannattanut. Pepsille hatunnosta siitä, että... Niin, että oli noin redee. Okei. No mut hei, seuraava pizza on kana mozzarella, pollo mozzarella, se on ainut missä meillä on tänään lihaa mukana. Ja jos me katsotaan, että tässä on mun mielestä kyllä, oliko jopa vähiten kaloreita. Mä oon tätä suurta salaisuutta säilyttänyt pakastimessa. Oli pahoa. Oli kyllä. Taksi! Puolikkaasti itse on 440. Tää on yritetty laittaa tälle, että kuulostaa vähemmältä. Paljon? Puolikkaasti 440. Mut mieti,
Mietis. Niin kuin... Ai niin, mutta toi on huomattavasti pieni. Siis mitä ihmettä? Tässä on sama verran kaloreita kuin tuossa tukejuustopizzassa. Niin. Mm. Eli tavallaan kaikissa niissä on aika sama. Siinä tonnikalaskin oli suunnilleen sama. Joo. Että tässä nyt sanotaan, että ei ole laihtarituotteita. Joo. Mutta joo, tässä on siis mozzarellaa, pestoa, kanaa, tomaattia. Tämän periaatteessa pitäisi olla tosi hyvää niin kuin kaiken tämän niin kuin juttujen perusteella. Ja kiviuunilla paistettu. No niin, heitäpä vekseni, otetaan lätty pöytään. Hyvän näköinen hei. Eikä pizzassakaan mitään vikaa. Nattikaa. Texas-pene. Okei, toi näyttää hyvältä. Toi näyttää hyvältä? Näyttääkö? Onks meillä ekaa kertaa kanapizza? On. Ja viime. Mä otan tän slice, missä on ihan kanaa. Mä otan tän, missä ei oo. Ei sillä ole järkeä. Tuoksuu pestolle. Laitat sä kysymät, maistamatta. Eiku nyt mä yhdessä jaksossa pitää aina testata jotain. No. Mä oon testannut tota. Tässä pitäisi olla potkua tässä potsossa. No mä otan sitä sitten kanssa. Tää kana maistuu semmoset taimaalaiset kanat, mitä saatti vaan. Tää on ihan hyvä. Tää on ihan tää on niinku mehukas. Tää ei yhtään kuiva. Me ollaan viety siis pakastepizzat. Tää on liikaa. Me ollaan viety pakastepizzat nextille levelille. Koska siis nää on nyt oikein paistettu aina. Siitä keittiön kiitos. Kiitos. Nää ei oo kuivia. Nää on hyviä. Ottaa siitä. Annan kastikkeelle hei 9. Sopivan tulinen, mutta ei liian tulinen. Pizza on nyt hirveätä kuraa, mutta... Hyvä soosi. Pizza on jäävä. Mä annan 8+ pizzalle. Mun mielestä annan 8 sille tonnikalalle, niin... Mulla ei nyt B-saa jartti 8+. 7,5 mä en ottanut sitä kanaa yhtään. Mä en niin kanasta pizzas välitä, mutta 7,5 muuten oli ihan ok. Okei. Okay. Mutta! Kuka? Näistä kolmesta lätystä on tämän illan voittaja menee jatkoon. Se selviää seuraavassa klipissä. Mä syön kyllä tähän kiinni loppuun. Ja näin siinä kävi, että tästä alkuerästä jatkoon paineli niin, että pauke kuului Dr. Oetkerin Four Cheese rustika pizza. Mä sanoin, että toi on semmonen, että jos oikeasti lapsille pistää ton pöytään, niin toi menee kaikki. Ihan varmasti. Tämä on aika ylivoimainen tänään. Mm. Meillähän on finaalissa on jo saman lafkan Quattro Formaggio. Mutta se on parempi kuin toi. Mielenkiintoista, mielenkiintoista, miten tässä Anni ilmeisesti kantansa paljastikin jo. Mutta on siellä muitakin, ettei se välttämättä silti voita. Joo. Se olisi kyllä erikoista, jos sen kaiken voittaisi se ekan paras. Se on mahdollista. Oli miten oli. Hei, meillä on nyt 5 finalistia valittu. Tulee vielä yksi alkukilpailu. Ja siihen me yritetään nyt löytää se kaikkien toivoma Lidlin Inferno-pizza. Mä en pysty sitä. Mä en tiedä, onko se valmistus lopetettu. Sitä ei löydy mistään. Mut mun mielestä Lidlin joku jopa laittoi mulle viestin, että se on niinku kausituote. Okay. Että jos kausi ehtii, niin sit me saadaan se. Me ei olla kausituote. Meidän Lypsytube-ohjelma tulee jokainen sunnuntai. Joten laita nyt meidän kanavan tilaukseen. Ja nyt olisi mahtava juttu. Otetaan selvää, että mikä on sun lähin pizzeria. Se voi olla ihan mikä tahansa kebbelä tai muu vastaava. Mikä on sun lähin pizzeria? Kirjoita se tuohon alas ja se, että mistä kaupungista ja kaupungin osasta se löytyy. Noista näkyy muuten läpi noista sun silmät noista lasista. Mä näkyy. Joo. Joo. Kiitti vaan. Ja mun piti vielä sanoa jotain. Niin hei, tässä ohjeet vielä, että miten grillata pizza. Joo, se vielä. Kiitos, nähdään ensi sunnuntaina. Ei. Ai. Olisiko se pizza pikkuhiljaa valmis? Ite rakennettu kiviuuni. Ai, mitä siellä on? Mitä vittu siellä on? Ei vitsi. Se on ihan paskaa. Olisiko mä sitten suhautan kaljan haukin?